tuli oli sielusta nuorille ja vammaisen tönnistö. Tiedota kulttuuri, tärkis. Ja sille alkoi mättistä se, missä oli tiedota kulttuuri. Tämä nyt mainitsi siellä Pärneessä saamme tiedota. Suoramaan sarvam tuu kulmuu suur. Suoramaan sarvam tuu kulmuu. Välpeljät muu jennan. Koman tuu sarvam kulmuu suur. Painagas muu молитвам, от темням, щоб думу радовди. Мутірам, пойдемо шляга, що не єсть стінг, курму ой шур. Лія Меркілу ми саме, де мам ялстим влест, та лігім тобен мэтчі. Діаконен, Kolmas pil iinti. Mi sluusin oppilasta, sivettiaurista, mielimistä. Da, mutta myös otsiogasta. Da se viestar Lappista ben ennontekijä kiittili. Kolarista. Minusta lähtökohtaisesti joudin se Ruovin järjestä. Sluusat, kun tuben siepri kautta pappliin luovuusvuodesta. Mä diakon työjä lähes järjestelmä. Tön tietkö suust jäjonille kolalliin. Pieni lohki, diakon joudut sluusipaina, että nyt laulit lohki, ja työjät se tserkava järjestyöllä. Virpas päivä syövät, on vömmisimusta illa tserkaviiset, illa kaivam tserkavirra. Tämä on miettimistä. Mä oon puhuttiin kaivon pirra tserkaviaan. Mä oon kaivin maailman tästä mänkkiässä. Mängämännämme saunne. Mun illämmin mii jäädittäistä. Mä oon kaivin sovisaan tönnistä. Mä oon työjää muottua itse. Pääs virksmat. Säämme tiellä kustista tätä pohtoa. Mä saan leikkomi Jorgen Lähtin sluuspan tiirit ja tähti tiirilit. Mä olin lähe 23 vuosien vuodi. Tämä mange tätä tevvam ohtsiluokasta semmoinen, vai löysetään molit vai niin. Tätä mange evankeliumi Jorgen Lähtin tää liturgiasluuspa pappe tietti tirvitsi. Tästä treffan piatsamiitsi presnitsi teksti. Mohan lemmatta ortodox usk. Tässä on mitkielä. Siellä tiessä utsitellen. Mun radioprogrammissa työjiin, kun minä saamme tiellästä, ne jäi pieni tiessä, ne kohtuun minut. Nuora, aina se, mä stöllä lasan se, sitä aina se, mä olin se skoole. Teologia, mutta sitten olen tästä tserkavalla ollut
Что от меня твоего ялвой вот. Да, ты голоси, ше, ватчат, церковь, служба, текстит, ше. Jorglättet. Tämä on meidän virtet. Outopiemmalla leuhtseli äiri toivomista Jorglättes evangelin puukkulla samalla lämmöleviämistä jimmalla. Lähkö muuten on kustam tässä. Suurpa jälleen tehtävästä liittää se noka ristamas, vientsemas, audiamas, kyössid, sijid, sijimme, mainstid, leidä sijid jälmestä. Tää tehtävästä noka mulla koko pahti perverset sijimme, se. Kaija suurtumirad, taplos plavtu vierad, utserkvastat vaituajilain, tasojat ristinnattu välttkodad.